Magneetti ei pystynyt siihen. Ei pystynyt. Kai monen yllättävän paljon se magneettikin, ja kun mä heitin ultrakoneeseen magneetin perään. Ja tällä magneetissa, mutta 3 kertaa, 4 kertaa mä oon lohkon pesin, niin se muju vähenee. Kaupan paljon. Otetaan tänne, kato, kun on sama firma tämä Duelsi, mitä se on myynyt tuo Sasu, kato. Me äsken jo osaa porukan kanssa siinä katsottiinkin. Tuossa on nuo neulat tuossa. Ei hukata niitä. Noin. Ja mulla kyllä löytyy neuloja. Mutta että kun kiertokankeja ostaa ja tekee ja kun kahtelee näin, niin tässä niin kuin näet, että on sama Ekokki tuotemerkki. Mikä on, kuka äsken enää puhuu, mutta sanokaa, että mitä eroa tässä on. Mitä noissa on eroa? Tästä kohdasta. Päälle. Eikö sinä ole kohtuullisen? Ja on sijoittanut noihin rommuihin, niin me en ole vielä saanut varmaan millään niitä niinku rahoja takaisin. Tämä on harras. Ja tuntipalkkaa ei voi laskea. Niin. No mitä sitten kun tuossa... Löysittekö? Joo, se silmä on vähän eri koko. No nyt nyt on lähtenyt kaveri, kato miksi muuttamaan. Eli tällä on tämä teidän CJ-miehillä on kato automaattisesti 22 miljoonaa. Eikä. Joo, 22 miljoonaa avas ammaa mieltä on. Mutta sitten näillä CJ-miehillä korjata, niin tässä nyt nähdään, kato että tämä menee tänne CJ. Ja tämmöistä ja ilmeisesti en tiedä arveluja, pöhölöjä heitä nää, niin tämä menee tänne näin. Joo. Niin. Ja nämä on tullut niissä kiinteissä kampiakseleissa, mitä Sasu möi, mutta ne kaninkorvat, nämä oli kato eri linjassa, että ne ei ollut samassa linjassa. Se oli sillä saanut, kun me kasataan, niin te näette sitten. Äsken oli turha mitata tästä, kun toinen kiertokanki oli paska, niin sitä iskun pituutta oli turha mitata sen takia. Niin meillä jäi yksi vaihe, me käydään tuossa kamporaa näin. Niin se on halunnut, ettei tarvitse taikunoja noita neuloja. Tämä on kiintiä tämmönen. Joo, helppo paketti. Niin. Nyt me pannaan tähän paikalleen tämmönen näin, niin tämä on niinku K-pyörän systeemi. Joo. Ja ne on samalla numerolla. Niin. Ja jos tämä pannaan tänne näin, niin se Vähän hölsky. Se on vähän hölsky. niin. Totta. Niin sitten mä CJ-miehille on 2 kampuraa on niinku tehnyt näin. Eli kun nyt katsotaan näin, että Uralissa on aina, tämä on vähän yli 17 milliä leviä. Joo. Ja tämä on 14,5 pikku. Joku pannaan jos ei aivan satikosta mennä. Niin, se on niinku semmoinen 2,5 milliä leviämpi on tämä. Joo. Toki voit mitatakin, on jauhakia jos haluat. Joo. Niin. Joo, uskotaan. Joo. Niin se, että se passaa, niin sitten pitää sorvata, mulla on sorvattunakin tuolla, niin sorvata niinku Uralin kiertokangesta. Mikä käy CJ. Niin. Joo. Ja sinne pannaan silloin, se tapaus on sillä niin, että pannaan Se on käykö se sivuventtiili vai onko se sama kansiventtiili sivuventtiilissä? Ei. Eri kanget. Eri kanget on varmaan, niin, joo. Niin, eikö niissä ole isommat männät, eikö kato Eikö siinä? samat männet? Onko kansiventtiilissäkin sama männä? On. Minun mielestä on. Onko se 6-puolikas sitten vai 7-puolikas? Seiskapuoli. Joo, molemmat. Milläköhän se saa sitten sen tehon, jos katsot tuo kiertokanki on saman Ei mitta? eikö siis männät on erilaiset kyllä. Erilaiset. Edelleenkin, vaikka meillä oli monesta asioita eri mieltä, mutta sitten se metsuri kumminkin sitten aina soittikin joskus, vaikka se Metsurikin oli aika suora sanainen. Oli, niin kuin minäkin, tämä tuli toimeen sen kanssa. Niin se pitää elämässä olla. Niin, tässä on niinku tavallaan, että testasin sitten yhteen, että miten kovaa se on niinku sorvata silloin aikanaan. Niin kierrokangen kuppeesta otin pois. Ja tässä on niinku tämmöiset limput, niin metsuri oli
Joo, eli tää on nyt... Niin Metsurillakin oli nuin hyvät hitsaukset kumminkin. Oli. Joo. Mutta kun ja täälläkin näin, niin, mutta kun oli hajettu liian kauan aikaa kohdalle, eli oli tapilla hankautettu Niin. tämä väliäksi. Joo. Eihän siinä ole kunnon pintaa sitten enää. Niin. Niin seis, lättäpää sekä kansiventtiilikone, niin molemmissa on 78 männät ja isku 78. Joo. Ne menee ihan siinä. Joo. Mutta männät on erilaiset, niin kanget pituudet on erilaiset. Erilaiset kyllä. Meidän panna, niin lähdetäänkö me tuohon kassaamaan nyt sitten näillä? Kyllä varmasti tulee tässä välillä. Nämä on, onko sä Sasun kanssa keskustellut näistä hintaa? En ole keskustellut, mutta kyllä se varmaan sitten kertoo. Saako ne rahalla sitten ihan? Että Saa. mahdollisesti. Ei tarvitse jättää housuja pois. Niin. Joo. Se on kyllä. Ei vaan minä oli semmonen, otahan nyt, että mä kerron tämä homma, niin mä menin painaan, kun hyvä tappi oli, että mitenkäs mä purinkaan, kun mulla ei ollut tehty rautaa, tuonkinhan pystyy koneistommassa nätimään tehdä, että kun sehän vaan tarvii näistä leukkoista, mutta se ei vaan pysy, vaikka mulla on rautaa semmoiset näin, niin se ei 2 raudan päällä, että ne pitäisi tietenkin pultata tuohon kiinni, että ne olisi ne tukevasti. Niin. Että miksei se voisi niinku 2 rautapalikkaa ja panna vaikka kierretangot, että ei se tarvitse tuommoinen olla. Tuossa on vaan hajettu vaan, että se niinku menee, että sehän voisi esimerkkinä, ettei tuommoista lotukkaa tarvitse, että jos te aletaan harrastaa, jos tässä aika pitkät mutterit on sivussa ja kierretanko ja se sitten vaan niinku, että nää saat, että se istuu tuossa niinku noin. Mutta mulla on vaan tuommoinen rautalätkä. Mutta tuohon on ihan Niin, hyvä, että niin, tässä vaan niinku... ei tarvitse leikkiä sen kanssa niin pitkään, että kun laittaa se siihen, niin se on... Käykö toi kaikki kampuroja? Joo, mulla on sitten tämmönen on Uraali on kato pienempi on. Niin hitsasi tuohon päälle tueksi. Niin tämä pitää kato mahtua. Tässä Uraalissa se ei niinku mahu, se erilainen on tuo, kun se on 6 puolikkaa ja eri mallinen, se on tämmönen leviä lerpukka. Semmonenkin puretaan tänne. Olokin näin. Joo, että painuu sitten sinne. Niin. Ja mä pannaan vähän tuonne öljyvälissä, niin Joo, täytyykin hakea öljyä lisää. Ja siinä ja ei muuta kuin siihen linkkiaseman viereen öljyt ja uudet tilalle ja sitten kun siellä oli sikoja sitten, kato kun se oli hyvä aidattu alue, niin sijat tykkäsi olla siellä sitten, niitä kasvatettiin siinä, kun ei päässyt karkuun siltä mistään sitä linkkiaseman luota. Ja sitten naureskeltiin, että tuo varmaan on, kun ne siinä moottoriöljyssä rypee, niin sillä on varmaan täytyy olla siinä rasvan alla semmoinen musta kerros ja naureskeltiin sitten silleen ja sitten mentiin siihen viereiseen baariin syömään, niin olihan se mustaa sitä. niin tämä on se ero sitten tuolla kiinalaisessa, että se ei napsaa se tallaa, vaan saat tallaa vaan suunkata. Joo. Mutta se pysyy kasassa, että se sovitus on aivan eri, mutta se on päättänyt, että se riittää. Mutta se ei ole päättänyt sitä, että sitä uusio käytetään. Joo. Silmämääräisesti. Noin. Reikä oikeaan suuntaan. Niin. Ja mulla on jatkua ollut pannaan tuohon. Ihan on syntynyt. Kaikki isovanhat on suomalaisia. Kaikki. Alumiinipalikka sulla siinä välissä on. Joo, muuta siinä voi taas raadeja tuohon. Reise. Isänsä mukaan. Tavannan mies. Huvittaa vielä joku polttaa tuossa välissä. Hän on manas monta.
tässä sitten kun katsoo, että ei kannata tunkata sitten, kun joissakin se voi jäädä puoli milliä tai se voi mennä milli yli. Niin noita reikiä kannattaa katsoa Teimme umpeen. niin umpeen ja seurata. Ja sitten voi vaikka tällä itse katsoa, jos tätä harjoittelee näin, niin että tutkailla, että kun noita tappejakin on monenlaisia, että Joo. kun venäläinen on tehnyt, niin saattaa olla tihiämässä tai leväämällään näin, niin että se ei utkaha tuo reikä tuonne sisään. Joo, eli voitelu Niin, tuli ja viisi. siinä vaiheessa otetaan irti. Kyllä. Niin. Anteeksi. Joo. Mutta jos se on oikein tehty, niin se alkoi nyt vastaamaan, kato. Joo, eli nyt sinne... Kinthala se on juu. Niin. Kyllä. Näkyy molemmat. Molemmat reijät. Vaijoksi, että se ei vasta ennemmin menee tuo reikä tuonne. Mutta tässä on ajatellut, tämä on tehnyt. Joo. Se on ajatellut, että nyt kun katsotaan tuota, mulla on tuolla Satakunta kärryssä kato erilaisia Joo. tappeja, niin niissä on kato. Niin siihen tulee, tässä on niinku se, niin se ankaa siihen, mutta minä vaan tässä niinku, Vähän suurimpia karvoja pois. niin. Asettuu huulilleen siihen. Aikoinaan oli nyt possu. Lähtikö vetämään? On se hana kiinni? Ei ollut. Nyt lähti. Ajattelin, että olisi vähän. Joo, ei se. Ei. On siellä nykyään, eikä aitoja. No onhan siellä. Kyllä tässä niinku, jos hyvin menee kaikki niinku sillä, että kotona värkkää ja että mutta nyt kun meillä oli valmiit kiertokankeet, mutta kun ne alat kastelleen kiertokankeen ja sovittaa neuloja, niin 5 tuntia voit saada, kun on niinku kampuraa, mutta kyllä voi helposti mennä 8-12 tuntia. Passailet ja taas kokeilet. Niin, Mitkailee taas niin. Eikö siinä se on? Ja sitä kumminkin pitää hyvää tehdä, ettei sitä huonoa kannata tehdä, kun samalla tekee paremmin. mutta nyt meidän tässä vaan valmiita osia saadaan. Jäi näkyy. Joo. Onko tasavaijo? Se on aika tasa. Olisi pitänyt perruttava lohko nyt tuossa vielä, olisi pitänyt perruttaa tuo auto tuohon kohilleen, kato, niin ei tarvitsisi, mutta tässä tulee kuntoon. No niin, Joo. Joo. Niin. Se mitkä lihalla. Elikkä niin. Siellä on kiloja hävinnyt paljon. Pannapas tämä tänne ja tuohon noin ja sitten testaa nyt. Ai! Näin. Ja nämä pannaan levälleen näin. Ja sitten otetaan täältä männän tappi. Ja männän tapilla katsotaan nämä näin. Niin nämähän on niinku saman mittaisia. Mm-hmm. Nyt kotona kun te kalavatte käsikalavemmille, niin pyrkikää saamaan. Joo. Niin, nyt sitten kun mä esittelin eilen ja saatoin esitellä tänäänkin, kun on puhunut enempi kuin Runeberg, kato, että mulla on siihen sorviin, kato, näytinkö semmoista telinettä. Tuo nuija, tämä pannaan tästä kiinni näin ja tämä on siinä sormi pakassa ja tällä pystyy säätämään. Tämäkin niin kuin näyttää rälläkällä on tehty ja täältä säädettää. Niin mulla on sitten kato ensin ennen kuin paan tämän teräämpaa siihen paikalle siihen sorviin, niin sorvissa on tappi ja linjaa sen kato että se tappi menee justiinsa tästä reiästä. Ja niitä tappeja on eri kokoisia, kun mulla on noita heloja tuolla, niitä on tuossa niitä heloja, näitä, näin. Tässä on kiinalaiset helat, että nämä voit panna niinku tien päälle, jos sulla tulee, niin niitä ei tarvitse pikkusen jarrukoonnilla hoonata. Niin on niin lähelle tehdä. Joo. Riittää silleen. Niin. Ja taas sitten jos nää otat näitä näin, niin näitä saa vähän Tarvii kalavainta jo. Niin. Joo. Mistä on kiinalaisia ostamaan? Se on tuo
Sasu möi. Joo. Nämä menee Joo, saman mittaiset Niin. linjassa. Niin. Joo. Hyvin liukuu tuolla. Niin. Joo. Niin tässä vaan nyt Sitten otetaan täältä neulat. Tässä taavenilaisten kassamassa kampurassa oli niinku tämä öljyreikä näin päin. Eli se oli täällä. Kun normaalisti tähän mennessä kun mä oon purkanut ne, joku kysyikin, että mä näin, kun se kysyi, on minä varmaan toista sattaa purkanut ja puolet sitten kasannut tai olisiko laskenut. Mulla oli laskukaava, niin tämähän on tarkoitettu, ne on käsittänyt tämä reikä niin, että kun täältä painetään öljyä, niin täältä päin pääsee pois. Eihän se mitään, sehän pääsee täältäkin, mutta olisiko se sitten tarkoitettu, että se ei heti pääsisi pois, niin se pannaan tänne niin kuin tavallaan tänne, Hidasta. niin, tänne sisäpuolelle. Noin. Ja nyt sitten kun tätä värkättään, kato normaalisti, kato jos neulottaan tai hatellaan neuloja, niin mulla on niinku kotona on rasiassa on se tämmönen häkki. Ja siinä on tussilla pantu, että tässä on 700 se ja 701, että ei joka kerta pussissa lirvii. Niin, että on valmiita paketteja. Niin, että saan testata ja kiertokankia ja mä irrallaan tätä niin tämän tapin kanssa leikin, ei rässättynä. Niin. Niin. Ja sitten äsken hajinkin jo tuossa, että kun niitä on irroteltu, niin sitten tässä on niinku tavallaan joku kalja on mennytkin niitä, kun niitä on niinku otettu niinku tässäkin näin, että tietenkin tarkastusmittaukset saat tehdä. Niin. Meillä meni persuukselle, kun me ei tuota halua. On kasattu, että tämäkin on näin, mutta pannaan nyt kun on työkalu kehitetty tähän näin, semmonen, että millä pystytään kassaamaan. Niin täällä on tämmönen. Mulla on kahdenlaisia leukoja. Ja voidaan panna tähän näin, niin nämä ohjaa tuon limpun kohdalla. Just. Ja me ei tarvitse monesti vasaralla lyödä. Näin. Voi hyvällä turilla mennä kerrallakin kohdalleen. Niin se on aina kato, pitää vaan niinku toivoa. Näin. Sitten on sillä, että voidaan panna tuohon. Nämä on niinku jos päältä päin kasattaa sitten seuraavaksi on, niin nämä tulee tuohon päälle olevaan limppuun. Nyt täytyy Anssista joku vaakin. Nämä harrastusvehkeet niin vielä kriittisemmässä tilassa. Pannaan tuo noin, niin se Nämä on helvetin hyvä. pitää miettiä, että ei tule töllöstä, kun Näytetään, että siinä voi muutama tunti mennä. Niin. menee noin. Eihän se on harrastus eikä mikään, mihin ei kaikki rahat mene. Joo, kyllä. Joo, Atsi on perehtynyt. Limpu kasaan ja sitten kellote. Joo. Niin kattoo vaan, että se on nollille. Sehän menee suoraan. Niin on. Kerta. Se volt siinä on Kiänne. Vähän. Se piti vähän niinku vapista. Simppvähän sitten. Mä alan pikkuhiljaa oppimaan. Että No alako miettiä, katokko enää. Morjens. Hyvää päivää itse kuule kisäädyn. Niin. Hyvää päivää. Toistanen. Sä oot se manuaali Mikä oli seurattava? nyt kappaleen kiinni, kun mä surrannut sen. Nää on ihan siinä. Tää meni liian paksuksi. Näppituntuman. Tässä on 25. Niin. Tarvis vielä. Joo. Ei tarvitse, se riittää. Ja toi oli 25. Joo. Niin silloin 2. Joo, tässä on 25. Katsotaan sitten se. Joo. Lupon verran väännetään sitä.
Tämä alkaa. Olisi sinulla näille joku nyssäkkäpussi. Pannaan Niin, ei. No niin, kato, me saa järjestettyä aikaa. Nyt äkkiä kipitellään. Tämä paikalleen. Näin. Ja joo. Puristetaan paikalleen. Ja nämä tulee tähän väliin. Aivan. Ja nämä otetaan sitten nämä vähän sillä nitkutellaan tällä kiertokangella sitten ne tästä välistä pois. En ole onnistunut millään tavalla, jos joku osaa, niin ei ole pirruilua. Siksi tässä käydään, että kun meitä on monenlaisia harrastajia, moni on tehnyt monella, että meidänkin piirissä on kampiakselin tekijöitä, mutta ne tekee vain omassa piirissä ja ne ei sitä puhu. No. Eikä ole tarvetta tai ei ole halua puhua tai ei halua neuvoa tai se vaan hänelle riittää, että harrastaa itse. Se on monenlaisia intressejä, kellä mitäkin on. Niin sitten minä en ole vielä keksinyt, että millä mä yritin, että minä sorvasin kalikkaa tähän näin, että se on korkeampi tähän, mutta kun se joku yhdellä reunalla, niin se epätasaisesti menee. Niin minä olen vaan sitten nyt näin, että kun se lähestyy tuo H-hetki, niin nuo tuikataan tuohon väliin. Ja... Joo. No siitä saadaan myös. Niin. Niin minä en tiedä, että jos on hyviä konsteja tai koneistajia, niin kun tietoa, niin aina otetaan vastaan, mutta mulla ei muuta ole vasta ollut. Kun tässä sitä, että kun tätä aletaan puristamaan, niin vähän ennen kuin se nasahtaa kiinni, niin pannaan nämä tähän väliin. Joo. Ja tässä on niin kuin 0,25 on niin kuin se välys. Niin minä en ole keksinyt mitään muuta vielä. Minä olin aikaisemmin sorvanut, hitsannut tähän näin ja pannut tuohon noin, mutta se jää kallelleen, kun se ei ota kuin yhdellä reunalta, kun tähän ei saa katsoa. Joo. Niin, mä oon sitten tuossa penkissä, mikä mulla on tuossa työkalu, mihin pannaan, niin tätä kiertokankia nitkutellaan, niin ne sitten tulee ulos sieltä. Joo. Kun nämä tarttuu kumminkin kiinni, niin siksi tässäkin on niin kuin tässä. Joo, niin näkyy olevan. Niin. Kyllä. Pientöistä työtapa. Muistatko katsoa kaikkia? Oliko se miten mulla oli se? Katsotaan pieni hetki. Mites muuten? Meikäpäs tässä on vihreä. Näin. Nyt on hyvä steppailla, kun saan viime viikolla uuden polven. Kysymys Tai vielä. Tullut tuki. Lippujen väliin. Kymppi, Siis viime viikolla vaihdettu. ei kun siis tuki. Niin, tuki vaihtui, juu. Niin, tässä on uuden tuonne. Nyt pystyy taas steppailemaan paremmin. Se on semmoinen rempula tuon polvi. Niin. Sitten siinä 30 vuotta sitten niin Polarissa särkyi nuo etu- ja takaa niin ristisitteet. Niin. Tuossahan tulee varmaan Sikollillekin semmoinen kysymys, että millä on tuota ryssän aikanaan tasapaino? Ei varmaan millään. Ja mä katson, että pyörii semmoinen. Nykyäänhän sitä kone tasapainottaa joka ikinen vuoden.
otetaan tuo tuki pois. Yhtään merkitystä. Näin. Nyt sitten vielä epäilys, kato, että jos tuntuu, kato, että tulikohan mulla ne kaikki neulat sitten, niin voi vielä tässä näin, kun alkaa olla jo 1,5 romille. Ja Kaikki on tallessa. niin, kun nehän pitää, kun illan viinat on, niin nehän pitää kampiakseli illassa saada aikaiseksi. Niin. Alkoiko vettä saattaa pitää panna? Rupee. Sieltähän ne näkyy. Että Niin tässä on vielä mahdollisuus katsoa, niin kun tämähän on niin nyt linjassa, sehän ei ole sillä Niin. näin. Eikö ne näyttäisi, että siellä olisi? on. On. Joo, ei ole yhtään tippu. Oi. Otta samaa mieltä. Joo. Joo. Tuliko se videollekin avattu? Kyllä. Että se... Joo. Nui. Kaikki höpinät pois. Joo, musiikkia päälle. Niin. Anssi-höpinät saa. Niin, joo. Niin paljon ääniraitaa, kun en mä osaa käyttää, mutta kaikki tulee sensuroimattomana YouTubesta pihalle. Niin. Joo. En mä sitten täytyy opetella laittamaan just näitä asioita, että sitten kun tekee itse, että muistaa sitten, että voi katsoa. Joo. Niin kuin näette, että nämä ei ole niin kuin mullakaan ei ole niin kuin täällä mukana, eikä mulla kotonakaan ole siellä, niin nämä ei ole niin kuin kalliita nämä laitteet. Mutta eniten on mennyt katon noihin tappeihin ja nuo neulat kato on yllättävän kalliita. Joo. Oh. Nämä kaikki muut on niin kuin käsin tehtyjä. Ja siis tietotaito, sehän se tärkein siinä on, että ei se, vaikka vehkeet, tapit ja kaikki muut, jos ei osaa tehdä, niin Se on se kaiken ajan ollut. niin, Tietää mitä tekee. kyllä on. Ehkä tulee sitä myöten ja sitten taas. Niiden 025 on tuo. Niin se voi olla, että se toppaa enemmän tuohon tappiin nyt, kato kun ennen kuin, että joudutaanko panneen tuohon. Kato nyt tähän vielä, että se ei mennyt näin, niin, Joo. mutta varmisti, että ei käy sillä niin, että joskus on käynyt, niin se ei riittänyt, se tulee tämä tappi ulemas, niin tähän pannaan sitten 25 tosiaan oli. pannaan tuommoinen tuohon väliin. Hyvän kiertokammien rikkana. Hyvä Se on siunattu. Tässä on nyt tehty jo 3 tuntia töitä ja sitten löytöosat. Niin otetaanpa pankaapa hinta kohdalla. Tai alkaisi vanhoista rojuista keräämään ja Niin, aikaa menee paljon enemmän vielä. Niin menee. Osista koottu ja niin sitten kyllähän ne autioautossa tekee näitä vaikka Ylivieskassa vai hinta on aivan eri. Tehdään Jormalta. Niin. Neuvotteli, että Liepsin kone, jos ne laittaa koneeseen ja laittaa noin se napsahtaa, niin kato, kun napsaus kuuluu, eikö kuulu? Joo, kuuluu. Niin mä aluksi, kun mä perkele, että kyllä mä osaan puristaa sen tuohon, että mä en rakotullut vaan erinkin kerran. Eli mulla on niinku tässä justissa, että Kyllä siinä kato mies sen takia, että otan neuvot vastaan, kun moni on touhunut, tässähän on lääkäriä ja vaikka minkälaista ihmistä. Niin kuin sanottaako näin. Niin mä en ole keksinyt tälle välyksen säälle, että millä mä saan tämän sais. Kun tällä tällainen. No tuohan on ihan toimiva. Niin, mutta nyt et kohta kun näette, kun näitä aletaan näitä värkkejä vääntellä, ne on joskus lujassa ja joskus lähtee aivan kohtuudella. Niin. Joo. Niin se on hirviän kohtahan se näköistä. nähdään. Niin se Isompi lekaa. niin se sitten joskus lähtee niinku nätisti ne, niin kuin nyt näyttää, että ainakin tämä toinen on yhteistyössä. Ja on niillä Ansin tekemillä sekin on ajettu. Se
Se on siinä. Laatapas miten se. Helistelee. Me on mennyt tuolla 0,25 ja Se sallii sen pienet mittavirheet muualla. Niin, sitten ei kyllä ole. ja nehän ei kerti paksut voi olla. Ne tikillä tulee näkyy, siihen ei tarvitse paljon yhtä panna täyttöä, siihen tulee näin. No sitten, Joo, ammattimies tietää, että niin, se vaan sitten- sulattaa terää. nyt sitten, että kun sehän tulee tähän näin niin kuin vipuvoima, eikö tuu? Joo. Niin joku sanoo, että pitää tänne tehdä, senkin on testannut, että se ei kestä, kun on löysä ollut, niin tähän näin, tänne näin. Joo. Mulla on niinku tuossakin lankkuja on tässä allalla, niin kuin tiedätte, että jos vipuvoima niin kivien laittaa illalla voimia vielä tässä kokeilee, niin sehän tulee, kun se täältä niin mitä sillä tekee. Joo. Niin. Se on vähän niin kuin se nopeusmittari, että se aina niin kuin täräyttää sinne laitaan. 0 ja 160 väliin. Välillä jonnekin sinne se täräyttää, kun kiihyttelee vähän. Ui. Joo. Tiedätkö nää siinä? Joo, minä Niin, mä Joo. hajen siihen. Joo, ne liuskat joo. Ei kun siihen pannaan tuo. Välipalikka tuonne. Välipalikka ei lintu lähde. Niin juu, aivan. Menee niinku. Joo, tämähän liikkuu hienosti ja tämäkin vielä. Sitten Harri voi jättää sormen sinne. Niin väliin. peukalo olisi paras. Tämä näin. Joo, Ja kyllä. tämähän oli tavailla. Joo, sitä me oltiin vailla joo. Noin. Kyllä te alatte niinku jo. Tässä on niin monta sormea tällä jo, että kyllä tämä joku jää väliin. Niin, oliko se vakasin, että oliko se niinku diplomi-insinööri vai insinööri? Joo, kaikkea tämmöisiähän sitä saa olla. Niin. En mä varmaan ole mikään niistä, kun mulla on vielä kaikki sormet täällä. Pannaan tuo. Etkä oo porvoa. Lähtee muuten vinnoon jostakin syystä. Se ei halua nyt Joo. Minä voin pitää tätä sillä aikaa. Eli sitä yläpäätä pitää. Otapas nyt tätä vielä pois. Joo. Tässä oli aikaisempikin. Katsotaan näitä. Kiertokankia. Joo. Kaikki on siellä sun. Nyt tarvii se välikäsi. Niin nyt olisi se. Käyt se auttaa siihen. Vai lähteekö? Eikö, kyllä se siitä piti lähteä äsken, oli Sen verran suoraan mallilla mennyt, jo, että että varmaan enää kauhean paljon karkaa siitä. Ennen meni mä sitä keskilämpöistä ryyniä, mutta mä voisin Tuonne. Joo, sen takia se onkin tuo keräilysäiliö. Tää on kiinni nuo. Se on siellä. Joo. Ja lähteehän ne sieltä. Vittu ei pyöri. Ei Se pyörittää tätä maailmaa kyllä se vittu sitten.
kerätään nää. Se ajastaa sivuvoimia. Nyt joo. Tuolla niitä mekin korjattiin sillä Neuvostoliitossa. No, jos mä mittaan, niin eikö mulla ole äsken ollut nuo... Joo. Tässä tää ennen, kun näitä ollut tässä, niin hän on ollut tässä Mittamaan mestarina. Niin, on mitattu liikaakin, mutta ei ole... Ei ihan, se on hyvä, mitataan. Ja mihin se meni se yksi kaveri, kun se kävi kysymässä sitten, että onko heittoa ennen kuin aletaan kellottamaan näin, niin esimerkkinä, että jos tässä olisi ollut tämä kiertokanto. Ja kun tässä oli, tämmönen oli tämä, täällä on Lähtökohta. niin, täällä on nämä lähtökohta on näin. Ja miksi me... Niin. Nyt sitten me jouttiin pyöräyttää sitten tätä samoja osia käytettä, niin tuolla kato on tuo hion, kun se oli hionut tuon, niin tuonne taakse se ei haittaa, kun se on konneistettu kahden puolen tämä välipalikka, niin se voi pyöräyttää toisinpäin. Niin me merkattiin sitä ennen tänne nämä viivat ja keskiväliin, mutta kun tämä keskipalikka pyöräytti toisinpäin, niin tällä ei ole mitään enää sitä tarvitse väliä. Joo. Ja miksi mä tein, niin mä itse en kotona tee, kun mulla on nämä jikit. Niin. Mutta sillä, että minä olen tehnyt sitten sillä, mulla on tuolla niinku sikli millä rapataan, niin semmoilla siklillä vaan kahtonut sitten tuossa pöydässä kun puristaa, että siklillä on ollut, että kun nää saat heppiä, niin se kestää silloin pikkusen vielä niinku tavallaan sitä siirrellä tuolla niinku puupalikalla tuossa päällä. Niin, vaikka se näyttää rajulta, että mitä se... Tuo puu on hellempi kuin tämmöisen pätkinyn lekalasi. Niin on vähän eroa. Niin. Nyt sitten mennään tänne tämän täällä jotka saa ne koottovit kohdalle, kun minä olen tehnyt näitä kampuroita jonkun verran, mutta minä en ole en ole insinööri eikä mitään näin, ei ole pirulua, niin ne on tavallaan sen itse oppinut ja eihän mä tätä koottoviakaan ennen ole, kun ne otti puheeksi, tämmönen koottovi pitäisi tehdä mittaus näin. Tämä hakkaa, niin kun pannaan pikkusen vielä noin, niin se ottaa tuohon aivan iholle ekotakin. Nyt kun tämä pyöräytetään, mä tuon tämän kampuran toisinpäin, että sä oot onnistunut tässä hommassa tuolla tapin kanssa, että tämä on linjassa, pannaan näin. Ja pannaan uudestaan tämä tappi näin, että se menee näin. Tässä ei ole väännöksiä tämä. Ei mene. Ei. Mä oon mitannut tämän monta kertaa, eli nyt me saadaan tällä, kun se siirtyy niin kuin näet. niin. Tuossa se keleikkuu nui. Tänne menee niinku tuosta päältä katsomaan. Niin sinne menee puoli milliä, 0,6 menee. Ja tämähän vaikuttaa nyt sitten siihen iskun pituuteen, että kaveri soittaa sulle, kun olet tehnyt kampiakselilta heitä. Hän on pannut mittakillot männän päähän, että toinen mäntä nousee 0,10 ennemmin ylös. Niin kuin Lalssakin niin on tarkka mies, se ei saa nousta, pitää olla nollassa. Niin. Onko tuolla Niin se taivaan niin kuin tehdään näin, että tämä on nelikutosella neuro, nelikutonen on tuo keskireikä. Ja tähän näin, tässä on sama numero täysin tässä, tämä numero ja täällä tämä sama numero. Niin näissä on 50 reijät ja tässä on nelikutonen. Ja sama firma toimittaa samalla numerolla, samalla laatikolla. Niin, tässä on nämä kiinalaiset, kun mulla on tuolla kiinalaisia kampiakseleita purettu, niin tässä on 50, tässä on 46 ja näin. No nyt tässä Sasu-hommassa tämäkin liimalla pystyy panneita pistepuikkoilla. Mulla on itselläkin semmonen kampura, millä mä oon ajanut 70 tonnia, kun mä ostin sen pyörää, eikä
2003 vuonna. Tämä on niin kuin 20 vuotta nyt roikkarallissa kulkenut. 2004 oli ensimmäisen kurikassa, niin mä ajoin, niin mulla on pistepuikolla, se on tuolla näin ja liimalla pantu tämä laakeri, niin täälläkin on tehnyt se, se Taiwanin poika tai Puolan poika tai mikä tämä on tehnytkään, niin tämä menee niinku se nyt meni vähän vinnoon meni. Kyllä se kolisi jo aikaisemmin. Kyllä se Jos se vähän heittää vähän, niin se on ihan syömään. Se itse kahtoo tuolta niin. Ei näytä meille. Tuolla tulee videokuva. Todistusaineista. Onko hei? Huonolla minä olen sille pari sataa. No niin, nyt sanotte sitten, tulkaa tälle puolelle kahtoon, nyt sanotte, että mihin päin lyydään. Niin, joo. Häh? No, siinä on. Jonkun keppi. Paljonko se heittää? No nyt sanotaan että mihin päin lyydään. Toinen on nollassa ja... On 200 vai paljon. Mihin päin lyö? Pitääkö lyödä arvostelijoita vai Riittääkö jos Kärppänen istuu siihen toiseen? Tämä jo ottaa melkein ryyppyä. On onnistuttu kerran. Viikko jännitetty, että... Voi vittu, niin 2 satikkaa. Häh? Ja purettu kampuria. Tämä on kyllä niin. Vähän niin kuin